No niin. Nyt lähdetään sitten. Nyt olisi tarkoitus lähteä tuolla uudella bussilla, Volvolla nyt ensimmäistä kertaa tilausajolle. Eilen siinä vähän ajelin sillä, mutta ei ole kokemuksia noista tilausajohommista vielä sillä tähän asti. Tässä on mulla jyrkkä tämä nousu. Tästä pitää olla. Siinä on taksi ja vähän. Siellä tuli jo renkaitakin. Siellä se bussi on. Näyttää, että keli on. Lunta mitä tässä jo aamulla kävin noin niin koe käynnistämässä tämä auto. Ei muuta kuin sitten ruvetaan tarttailemaan käyntiin. Niin. Päävirta päälle. Noin. Sitten lähti alkolukko lähtöä siinä lämpiämään. Odotellaan vähän aikaa. No niin, sitten otetaan ja puhalla kevyemmin. Nyt se sanoo, että puhalla kevyemmin. No niin. Joo, käynnistä moottori se sanoo. Sittenpä me käynnistellään. Moottori käynnistetään. Noin. Renkaat minä olen tarkistanut ja nesteet ja vähän sinne lisäisin nestettä. Sitä pitää selvitellä. Tilausajo siellä on ja auton tarkastelu aamulla. Sitten lähdetään. Sitten käydään vielä aukaisemassa takaovi. Tässä on tämmönen pieni keittiö, siellä on kahvinkeittimet ja tässä on WC ja niin täältä sitten avataan tuo. Niin sitten saadaan sitten avattua tuo takaovi, kun jotkut tykkää tulla sieltä sisään. Ovi kiinni. No niin. Sitten lähdetään sinne lähtöasepaikkaan ja se on tuossa Tervossa urheiluhallin pihasta. No niin, tästä kotipihasta tämä lähteminen, niin tässä on aika pitkä auto, 15 metriä, niin se vaatii vähän enemmän tuolla takkaa tilloa ja täytyy vähän kierrättää vähän enemmän tämmöisissä mutkissa. Hyviä se pyörähtää sitä, kun siellä on kääntyvät telit tuolla takana.